Tervehdys arvoisat katsojat. Katsotaan miten tää lähtee tää lähetys tänään tästä. Olipa iso. Noin. Ja sitten katsotaan. Joo, kyllä tää kaikuu hyvin. Joo. Ei voi mitään. Tää on ohjelmassa nyt joku fiba. Kaikki säädöt tänään. Ja kun laitan niin sitä ääntä vähän pieni. Vaikka se tuossa vähemmän kaikuu. Ai tää on mun korvaan tulee. Noin, 48. Joo, aikamoista kaikuu. Huomenta vaan kanava. Vähän kaikuu. Aletaan toiset. No niin, kuulosko tässä nyt paremmin? Katsotaan. No joo, tää nyt temppuilee taas. No, tää näitä. Onnestus me pääsiäistauko, niin ei tarvi näitä ränkiä. Joo, katsotaan hieman pieni hetki vielä, mutta täytyy itse testaa tää. Joo, nyt kuuluu paremmin jo, kyllä. No niin, eli hyvää huomenta arvon katsojat ja pääsiäinen lähestyy. Huomenta Samu myöskin ja Petri Hourola siellä. Montas mottia on mennyt? Ja sulla kaikuu tuossa päässäsi nyt, kun mä laittan tässä toiset viritykset. Mutta joo, näin ne on. Mä oon jo sanonut, että tässä on joku ohjelmassa joku vipa, eikä sille mitään voi. Mä oon kokeillut nyt 4 eri vehkeillä ja se vaan kaikuu. Tämmöistä tää on. Tällä me nyt mennään. Ei se siitä tässä muutu. Eli sitten kun tulee joskus uudet kuulokkeet, missä on se kahva tuossa edessä, niin sitten siihen asti on turha sitä mainita, koska ei se tästä muutu miksi. Eli voisi vähän muuten kääntää. Ei pystykään näköjään. Joo. Ai toinen mutillinen menossa. Joo, mä mietin, että pitäisikö munkin vielä hakea tuossa vähän kahvia. Nyt on vaan sekin, että mun päässä rupeaa kaiku. Niin jossain iässä rupeaa viheltää nyt ainakin. Mutta joo, ei kai näin nyt isoja juttuja ole. Mä haluaisin tämän kuvan vähän toisella tavalla, mutta ei nyt pysty. Ei tää suostu yhteistoimintaan kamerakannetta ja annetaan olla. Mitä näitä aina... Katsotaan sitten, kun tulee uudet kuulokkeet, missä on se suukapula, niin katsotaan sitä asiaa sitten. Jos tulee joskus, eihän sitä tiedä. Mä ajattelin tässä, että mä pidän nyt taukoa tästä internetistä pääsiäisen yli kokonaan. Et mä oon nyt aika vähän, mä en jaksanut edes seuraa telkkarista eilen Pelikans Jokeri-tilanteita, että ei vaan niinku huvita. Kun tää luonto on heräämässä, että on kiva, kun aurinko rupeaa paistaa ja nytkin pääsiäisen on luvattu tosi hyviä kelejä. Jopa 20 perjantaiksi ja niin yli 20. Niin eikö siellä Pete ole jo kesän merkki, kun mennään yli 20?
Eli se olisi tuossa pääsiäisen aikana, niin ei todellakaan istu missään koneella meikäläinen, eikä tee puhelimellakaan kyllä liveä. Mulla oli tarkoitus tehdä tuossa, mulle tuli Temu-tavaraa, niin tarkoitus tehdä Temu niin video, mutta ei jotenkin jaksanut sitäkin. Olisiko se niin semmoinen jonkunnäköinen taas, niin kuin, nyt olisi nyt ylikuormittunut pää, niin onko mulla ylikuormittunut tämä tekeminen tässä? Huomenta vaan, Katja. Niin voisi olla näin. Siis mä sain Temu-paketteja. Mulle tuli muuten sieltä yksi tommonen kamera Temusta ja mä testasin sitä, niin siitä puuttui muistikortti ja sitten siinä oli antennissa jotain. Se oli huonosti kiinni. Mä tein heti siitä valituksen, niin sain rahat takaisin eikä tarvitse palauttaa. Eli aika hyvä. Pete sanoi, että onhan täällä +5, mutta Pete puhuttiin perjantaista. Eihän tänään vielä ole 20, mutta perjantaina voi olla, Pete. Nythän on vielä niin kuin alustavaa aikaa, mutta niin ne tuossa uhos vähän, että ihan ylhäällä Lapissakin taisi olla paljon plussa-asteita. Mutta vielähän se ehtii muuttuu toi pieni. Katsotaan näköjään säännöstöt muuttunut perjantai ja lauantai 16 ja sunnuntai tästä vettä ja +10. Aina muuttunut tuossa välissä. No joo, katsotaan. Samoin eipä tätä puheenta kovin paljon tule käynyt 4 päivää kesti akku ja sinä aikana näyttö olet päällä 4 tuntia. Joo, mulla ei kyllä pääsiäisenä ole mitään intoa kyllä tietokoneen listuun. Vaikka nyt toi sitten toi 10 plussaa ja aurinko paistaa, niin on se hienoa. Vaikka tuossa lukee, että sataa vettä. Nyt tuossa katso Temulta, se kissan kynsistään matot sohvien päätyy. Niin mä täällä tiedä pikapuoleen mitään muuta, että on Temulta tilannut. Niin, se on vähän sellainen. Mä ehkä tilaan sen takia, että kun näitä tavaroita, mitä mä oon tilannut, niin ei saa Suomesta. Eli yksinkertaisesti ole näissä kaupoissa näitä tavaroita. Toki mä oon semmoisia tilannut, mitkä on paljon edullisempia kuin Suomessa, mutta niin nyt mä tilasin semmoista tavaraa, mitä yksinkertaisesti Suomessa ei ole. Temu hoitaa hommat. Mutta hyvä toi palautus on kyllä, siis periaatteessa ilmainen kamera nyt sitten. Pitäisi vaan muistikortti laittaa ja antenni kiinni, mutta nyt jos vaihtaa sohvat, niin heti raapus niitä sohvia. Kyllä ne kissat raapii ne sohvat, rohvat ja verhot. Silmänsä kun kääntää, mutta sehän on kissojen tehtävä. Niin. Sun täytyy pistää kissat navettaan pyydystää hiiriä, niin siinä on ne luontaisesti tehtävässä, niin ne ei raavi noita sängyn päätyjä. Eli navettaan kissa, niin ei, silleen kissa voi turhautua kai myöskin, en tiedä, luulisin näin. Joo, kyllä mun kissa on joskus ollut lemmikkinä ja hauska tyyppihän se oli kyllä, ei siinä mitään. Joo, tämäkin mua omalla tavalla rasittaa, kun tämä taustakuva tässä, niin nuo kuulokkeet on noin, mutta ei tämä nyt haittaa. Niin tuossa runnari tietää, että olisi hetken porvallinen olotila. No en mä sitä tiedä kyllä, että ei mulla ole mitään kaipuuta porvallisen olotilaa. Että siinä on nyt Minttu Hauskalla pieni harhakuvitelma. Et mä oon aina ollut perseaukinen ja huono rahankäyttäjä, ettei mulla ole koskaan ollut semmoista porvarillista olotilaa. Eikä varmaan tulekaan, sanoisin näin. Että siinä mielessä virhearvioitu Minttu Hauska, mutta mä en tiedä mikä on porvarillinen. Porvallinen olo. Pentuna on ollut köyhä ja nuorena on ollut köyhä ja aikuisena köyhä, niin mikä se porvarillinen olotila sitten on? Vetellä on niin paljon rahaa, että valuu taskuista. No, ei sekään hyvä juttu, Pete, jos se valuu. Mulla taas on se ongelma, että mulla on taskuissa reikä, että ne valuu tai putoo sieltä pois. Vetellä tulee ylipursua.
Minttu, koska se minulle se olisi uudet sohvat, niin olisi edes viikolle. Ei saa tyhjät, niin ole yleensä. Niin kuin valuu taskusta ulos, aina kun sä työnnät sinne 200 ja 500. Erittäin hyvin sanonut, vähän masentaa itkettää. Nyt on ollut viime aikoina ylimääräistä ressiä, auttamista yhteisön suhteen, eikä meinaa jaksaa, kun tuntuu niin toivottomalta se apu, minkä pystyy antamaan. Joo, no jo ikäviä juttuja kyllä tollaset, että niin. Kaikille ei ole voimia pärjätä yksin ja sitten se auttaminenkin on, siinä on kahdella sitten hommaa. Mutta joo, toivotaan, että tämä pääsiäinen nyt tuo helpotus siinä. Ja mä laitoinkin otsikoksi, että rauhallista pääsiäistä viettämään Marsseli, eli murheet pois. Kanava sanoo, että rikkautta olla köyhä, näin sen ole fundeerat. En tiedä, onko sekään rikkautta. Kyllä köyhyys on ikävää sekin, eli mutta sä et ole oikeasti köyhä, Kanava, kun sä sanot noin, että sit kun oikeasti köyhä, niin kyllä se on aika rankkaa niin loppupeleissä, kun ei rahaa ikinä mihinkään, niin se on kyllä rankkaa. Semmoinen jonkunasteinen toimeentulo niin on ihan hyvä, mutta liikaa tai liian vähän niin ei ole hyvä. Keskitie joku. Niin, onko erittäillä nyt huonot murheet? Mitähän toi tarkoittaa? En tiedä. Samoin sanoi, että ei se raha onnellisesti teennäisiä kavereita tekee turhankin paljon. Niin, eikö ne kaverit kaikki ole aika teennäisiä, että mistä niitä sitten tuli? Yleensä ne on nuorempana silloin, kun on sitten niin jotenkin kaverisuhteet on aidompia, mutta kyllä sitten kun ikää tulee, niin ne on kaikki vähän semmoisia teennäisempiä. Et mullakin on kaikki parhaat kaverit on sieltä nuoruusajalta ja lapsuudesta, että ei mulla aikuisia ole, koska ihmiset on niin erilaisia. Ja mulla on tietysti, mä oon muuttanut aika paljon, niin se on semmoinenkin juttu, nämä on vähän tämmöisiä. Mutta ei mulla mitään kaipuutakaan, että pitäisi tutustua uusiin ihmisiin, että niitä näkee ihan riittävästi käy kaupassa ja ahistaa, kun menee siellä on niin paljon ihmisiä. Mä katsoin tuossa muuten eilen YouTubesta semmoista videoa, kun oli mikähän tämä hepun nimi on, mikä tässä takalla ja Immumatsia sponssaa tai jotain markkinoi, niin haastatteli tuolla Helsingin kaupungilla porukkaa, niin en tiedä, kyllä silloin kun itse nuorena tuli siellä liikuttua Helsingin asemalla, niin olihan sielläkin omat murheensa, mutta kyllä aikamoista hulinaa tuolla asemalla nykyisin ja porukka poppii ja hyppii ja tekee kaiken näköistä, että omalla tavalla ehkä sitä ei semmoista kaipaa. Nuoret harrastaa nuorten juttuja, me vanhukset vai harrastetaan vanhusten juttuja. Minttu Hauska siis seilaa välissä. Joo. Samoin tarkoittaa, jos on rahaa enemmän kuin koko ajan jostain suunnasta, niin voitko vipata? Joo, ja yksi opetus Samu, että rahaa ei kannata keneltäkään lainata, eikä sitä kannata kenellekään lainata. Näin se menee. Se on elämässä, että raha on semmoinen, että jos itsellä on rahaa, niin törsää itse tai säästää, mutta rahaa ei kannata lainata, eikä sitä kannata ottaa lainaksi. Se tuo aina murheita. Erittäin hyvin sanot, kiitos Minttusta ja tunnutaan nyt tarvitsemaan. Muistelee mielestä huomenna alkaa Jokereilla kesälomat. Mä en eilen jaksanut oikein perehtyä tuohon otteluun. Mä jossain vaiheessa tekstiteikissä oli tilanne 3-3 ja taisi toi sitten Pelikanit viedä sen, mutta ei oikein nyt innostus ollut. Erittäin hyvin, että raha sotkee ihmissuhteet. Kyllä vaan, se on selkeä juttu. Mutta ei se köyhyyskään mikään autuus ole, että mä muistan pentuna, kun ei ollut ruokaa ollenkaan, niin en mä sano, että mitenkään onnellisempi oli. Ja vittumainen se nälkäkin on sitten. Mutta semmoinen hyvä toimeentulo, eli periaatteessa jos on työpaikka ja saa kohtuullista toimeentuloa ja pystyy laskut maksamaan, niin se on se hyvä elämä kyllä, näin se on. Mutta sitten jos ottaa sitä velkaa sieltä sun täältä ja sitten yrittää niistä veloista selvitä ja töissä käy, niin on se ahdistavaa kyllä, se on selkeä juttu.
Minttu, että rahaa ei kannata lainata, mutta donata voi. Juu, se on pyyteetöntä se donaaminen, että se on totta, Minttu hauska. Se on eri asia, että sehän vapaaehtoista. Jos sä kävelet Minttu hauska siellä tänään kylilläkin, niin sä voit antaa siellä jollekin ihmiselle vaikka 20, että ole hyvä, mukavaa pääsiäistä. Eihän siinä mitään pahaa ole. Eli näin se menee. Lainaaminen on eri juttu. Siinä on aina, te tiedätte, jos pankissa olette käynyt, niin siinä on omat murheensa. Katos, Tainesi on herännyt näin aikaisin. Oho, olen hämmästynyt. Niin kevään lämpimin päivä, perjantai oli kai se tulossa, mutta sehän on tulevaisuudessa, ettei lähetä sinne. Eli mennään tässä päivässä. Eihän me tiedä huomenna, voihan se sataa jäätä ja lunta ja ties mitä. Joo, se on mielenkiintoinen mielenkiintoinen toi Temun palautussysteemi, että kyllä sanotaanko heti, kun otin kuvan kamerasta ja laitoin sinne, niin se oli saman tien palautettu summa ja nyt mulla olisi taas sieltä pelimerkkejä tilata, mutta on se totta kyllä, jos tilaa tuolta Temusta tuommoisen vähän reilu 10 euron kameran, niin ei se paljon voi odottaa. Mutta on siis se kuitenkin, että ehjä sen pitäisi olla. Se on se odotusarvo. Katsotaan, miten tämä ääni nyt kuuluu. Tämä kuuluu erittäin loistavasti. Joo, tosiaan tainnut tietokoneet tänään kiinni ja puhelimella vaan soitetaan 112, että siinä on pääsiäisen ajan tämmöinen niin kuin viihdekäyttö. Kyllä mä ajattelin, kun nauttii tuosta kevään alusta ja auringosta nyt oikein tosissaan. Samoin, että ainakaan tarvitse itse vielä alkaa perin lainaa, kun on sovittu takaisinmaksu, niin silloin se aina on tullut. No en ota noihin muiden velkoihin kantaa, ei ne mulle kuulu. Ei lähdetä siihen. Muiden murheita mä en ala kantaa. Voi mä kannan edes omia murheita nykypäivänä. Mutta tuossa tuli mieleen semmoinen juttu, että kun katsoin, tänäänkin näyttäisi tulevan +16. Tuossa kun olin siellä sairaalassa, niin mulla tuli, kun mä viikon siellä makasin, niin mä tuli mieleen, että nyt kun kevät alkaa, niin aion kyllä kevästä nauttia ja näin tulen tekemään. Eli periaatteessa nythän pitäisi jo vähän hytkyttää tuolla menemään, että sit jaksaa kävellä. Eikö se ole Pete paha juttu, kun aurinko rupeaa paistaa 20 lämmintä ja lähdet rintakaareen ulos ja kävelet 50 metriä ja sitten eihän siitä tule mitään. Kyllä sitä pitää nyt jaksaa kävelläkin, täytyy vähän harjoitella siihen. Näinhän se on. Mä oon joskus siis lähtenyt reippaasti esimerkiksi lenkille, niin mä oon tullut niin kuin ovesta ulos, astunut pihalle, niin takareisi on revähtänyt tai pohje. Sillä tavalla, että se käveleminen on semmoista klinkkaamista. Tämä on tapahtunut muutaman kerran, että kyllä se on vaikeaa tämä lähteminenkin välillä. Vai Pete sanottiin, se on perjantai, maanantaina pyhäpäivä, joo. Vai vittu hauska pääsiäisjuttu, ei mitään sen ihmeellisempiä. Ei kun mä en ole juutalainen, jos ette tiedä, niin ei ole suvussakaan juutalaisia, niin en mä silloin juhli juutalaisten juhlia, että näin se on. Mutta pääsiäisen aikaa voi kuitenkin rauhoittua sillä tavalla, kun ei ole mitään menemistä. Että näin se vaan on. Antaa juutalaisten juhlia juutalaisten juhlit ja mä en olisi kristitty, niin ei mulla ole mitään juhlatarvetta. Joulu on vähän sama juttu ja juhannus on keskikesän juttu ja se on enemmän meidän suomalaisten juhla. Minttu hauska. Onko Minttu hauska nähnyt juhannuksena tulevan puolisonsa sieltä lähteestä, jos alasti menee sinne kuikkuimen? Mä en tiedä sitten kuinka moni suomalainen juhannuksena hukkuu, kun menee alasti katsomaan tulevaa puolisoa sieltä järvestä, niin sinne on menty sitten.
Vedesalta onhan se, mutta voisi sinne itsekin ulos mennä istumaan, jos ei ole kuntoa kävellä. Tämmöisen tien lähdemme täältä Isolta kirkolta tänä iltapäivänä kohti normitoimia, eli kääntämään maata. Joo. Savossa, sun pitää varovaisemmin lähteä sinne pihalle, ettei tule vahinko. Samu, sä et ymmärrä sitä pointtia. Eli silloin kun sitä intoa on paljon, kun aurinko paistaa ja rehvakkaasti lähdet siitä kävelemään, niin se heti revähtää jalka. Ei sitä pysty varovaisesti tekemään. Se on vähän niin kuin lehmän päästä laitumelle, kun on kesäilma. Minttu-Hasko evankeliumisuutena uskoo Jumalaa ja Piruun. Piruhan oli enkeli myöskin, eikö ollut? Eli sä uskot Jumalan ja enkeleihin, niinhän se on sitten. Erittäin hyvin, sillä oli postilaatikokin täynnä ja hoitaja sanoi, että ei ole kenenkään vastuulla se semmoinen hyvinvointivaltio. Eihän se olekaan, eli kyllä se on totta, jos ei joku vanhuksista hoida, niin ei sitä hoida kukaan sitten. Niin se on kyllä ongelma, niin yksinäinen ihminenkin, jos se joutuu sairaan, kaikki laskut ja kaikki kasaantuu, ei niitä kukaan tule hoitamaan. Mutta se on eri juttu, jos on sitten sosiaaliavun piirissä, niin silloin hoitaa, mutta semmoinen ihminen, joka tulee muuten itsenäisesti toimeen, jos sille tapahtuu jotain, niin ei siellä ole mitään henkilöä tulossa sitä hommaa hoitamaan. Sitten jos on niin huonossa kunnossa, ettei itsekään osaa sanoa, että tarvitsee apua, niin tämä on tätä. Että se holhousyhteiskunta toimii kaikissa semmoisissa, missä sanotaan ei, mutta sitten kun oikeasti tarvitaan sitä apua, niin silloin sitä ei kyllä näy. Erittäin hyvä, että mä vein postit sille yhden puhelimen, kun hajotti edelliseen. Joo. Samulla on kohta panulen kahvia eikä meinaa herätä. No, aurinko nousee, Samu. Verhot auki. Joo, kyllä se totta on, että kyllä tässä on niin paljon, no mä en tiedä muuttuuko mikään nyt paremmaksi, kun tässä on vaaleja tehty, tuskinpa. Tuskinpa, mutta mä sanoin silloin aikaisemmin jo, että toi perussuomalaiset on tuon kokoomuksen juoksukeppi niin sanotusti, tai semmoinen apupuolue, ja nythän ne rupeaa itsekin olemaan samaa mieltä, että ne on niin ollut kokoomuksen käskyissäröitä, kun niillä on vaan se maahanmuutto on pääasia, niin kokoomus on saanut häärätä muuten täysin. Tämmöiset tulipas tummia paahtole. Ne on nuukana, ne on kelvattua. Juusto ja metukka peittää pienet makuvirheet. Täytyisi ostaa uusi leivän pahdin ja mustaa tieti. Minttu-Hasko, se kysymykseen, se ukko löytyy opiskeluluokalta ja samalta alalla ja saman sänkyyn ja saman työmaalle. Enää ei mahduta. Muut asiat on nyt. Onhan se pitkä aika kuitenkin ollut. Onko teille väliin, Minttu-Hasko, sängyssä tullut Rochen rajat teille väliin? Sehän voi olla. Erittäin hyvä, että masentaa, niin saatan sitten taas ottaa kaiken herkästi. Joo, se on, että liikaa ei saisi totakaan miettiä, vaikka se on ikävä juttu, niin mä itse tiedän tuommoisia juttuja, kun niitä ei saisi vaan liikaa miettiä. Mutta minkä sä teet? Millä sä estät sen miettimisen? Se on vaikea. Samu voisi lähteä kohta katsoa neitoja kaupungin jossain kohtaa, jos sitten heräsi. Minttu-Hasko ei tummista tykkää. Niin, onko sulla, Minttu-Hasko, ukkos kanssa tullut Rochen raja sinne väliin? Montas vuotta te olette muuten, Minttu-Hasko, ollut yhdessä? Ethän sä ole kovin vanha edes.
Eikö tuo Minttu Hoskokin ole, onko se 40, 4-50 välissä? Niin ettehän se ole kovin kauan edes voinut, no joo. No mä en tiedä kyllä minkä ikäinen Minttu Hosko on, mutta sanoisin, että 40 paremmalla puolella. Vai onko se Pete huonommalla puolella? Petehän on 50 nuori mies, niin eihän toi 40 ole mikään. Muistatko Pete sitä aikaa, kun oli vielä nuorempi? Huomenta vaan Kaarvassi. Töiden jälkeen kävin katsomassa Neste Easywash ja pesutinana oli yksi auto jumissa pesurassa. Kone pysähtyi kesken esukesun vaihe. Joo, siellä on kiva istua autossa. Mullahan siitä pesussa lähti se anteeni, niin mä otin sen kesken pesun pois, että se oli kyllä tyhmä liike, mutta ei tässä elämässä mitään viisaita osaa tehdä muuten. Taimessa mustan makkaran parasta puolukoilla poikkeus vahvistaa sään. Pete hämärästi muistaa yhden 40. Oi. Semmosta se on. Mulla oli kyllä tänään jotain asiaakin, mutta eihän mä taas mitään muista. Mulla oikeastaan meni tänään taas ton koneen kanssa tässä ihmetellessä, että se vie sen pahimman terän näistä. Mutta mä uskon, että jossain kohti mulle tulee semmoiset toimivat välineet tähän, mutta ei tällä hetkellä. Eikä tarvitse tullakaan, koska mä lähden tästä tuonne ulos viettään pääsiäistä, että tulee vähän reissattua ja istuttua ja kaiken näköistä. Mutta ravintolaelämän alkoholi ei kuulu minun pääsiäiseen. Jos Minttu Hoska kysyy, että miten juhlit pääsiäistä, niin alkoholi ei kuulu siihen, eikä tietokone eikä puhelin. Minttu, jos kaikki rajat on tullut meille 99, siitä lähtien sielusta ja kihloin, sormuksia ei enää tiedä missä, niin on 20 vuosia takuttu ja tapettu. No eihän toi aika eikä mitään, Minttu Hoska toi vielä. Kumpi kosi kihloi? Teistä mennä naimisiin. Arikorva mitä Arikorva siellä aamusta puuhan? Arikorva pulla kahvi vissiin. Oliko kahvi liian kuumaa vai kylmää vai liian sopivaa? Ei voi tietää. Tällähän kun nostoväessä tulee toki nuoruutta, joskus muistaa, että yölläkin olin taas armeijassa. Kumpaa suuti? Menitkö kohti hyökkäyslinjaa vai oletko menossa kotiutumassa? Kumpi oli se suunta? Arikorva istuu pirssissä siis pääsiäisen. Okei, no niin, sehän on. Eikö se lauantai ihan tavallinen lauantai? Jos me ajatellaan, että pitkä perjantai on perjantai, silloinhan monet paikat kiinni. No ei kai tuolla isoissa kaupungeissa ole, mutta ei ole sinänsä. No joo, lauantai voi olla hyvä semmoinen, jos aurinko paistaa, niin Arikorvalla on rahapäivä silloin. Hieno liven aloituskuva, joo, pääsiäis. Mä olisin halunnut siitä lepakot tuonne yläpuolelle, mutta se toi tekoäly veli noin noidat sinne, niin olkoon nyt näissä. Lepakothan pitäisi olla vintillä. Pete oli jotain mukaan rakentamassa. Et kai sä ollut sotarintamalla linnunpönttöjä, Pete, tekemässä. Verran. Se olisikin paha, kun Pete näkisi unta, että se on eturintamalla, niin se olisi linnunpönttöjä laittamassa sinne eturintamaan. Tokmanilla taisi olla 10 linnunpöntöt muuta. Arikoiset lankalauantai, mutta se ei ole mikään pyhäpäivä. Eikö se ole ihan normi? Onko muuten Ari Korva, nyt sulle tärkeä kysymys, kun sä oot niin sanottu alkuasukas siellä Oulussa, niin onko toi pääsiäisenä toi Oulun kauppahalli lauantaina auki? Niin, sunnuntaisin se vissi. Onko se muutenkaan lauantaisin auki? Kyllä kaikissa sivistyneissä kaupungissa kauppahalli on auki, mutta mä en tiedä kyllä Oulusta.
Minttu-Hauska meni naimisiin ja Hausu oli lehmänpaskat, oli pakko rakastua, mutta ei ollutkaan tarpeeksi lehmiä. Joo. Niin. Tällaiset kuulostaa ihan 26 vuoden sodalta, ei ollut ketään neuvottelemassa rauhaa, kumpikin omassa poterossa, onko se mukavaa pari siis, että niin, no se on omalla, se voi Minttu-Hauskalle jopa sopia. Meillähän tulee 30 vuotta hääpäivä kesällä tässä ja meillä ei kyllä riitoja ole eikä tämmöistä. Hyvin harmaan on ääntäis korotettu. Että kyllä niin kuin, on ollut kyllä ihmeellistä aikaa. Omalla tavalla kun ei ole tarvetta riidellä, niin ei sitä huvikseen kannata riidellä. Vaikka mäkin tässä joskus otan vähän rommia ja sanon aika suoraan asioita, niin mä en ole riitasa henkilö. Mä oon aika tämmöinen niin joviaali, semmoinen niin lepponen äijä kaiken kaikkiaan. Ei mä ole riitellyt. Riitely on ihan perseettä Minttu-Hauska. Eli turha tuhraa elämäänsä riitelyyn. Ja sitten varsinkin, jos on parisuhdetta, niin eihän se mitään järkeä ole kyllä riidellä. Sitten kannattaa olla yksin. Pete sanoi, että kasarmilla olin ja kuviosaha kädessä. Ari Korva voi käydä pääsiäiskaudella, mulla on omat munat mukana. Muniahan ne vähän pienemmätkin Ari Korva, ehkä sinne sen kummallista. Ari Korva, olet 8.16 lauantaina hallu. Pete niin Ari on menossa muninen. Kemi on menossa, jos tulee kyyti. Minttu-Hauskakin on nainut, joo. Moiskerppeli. Mustamakro on ennen ihan erilaista kuin nykyään. Se oli ennen tykympää ja maukkaampaa. Joo, Tapolathan on siirtynyt ajasta ikuisuuteen ja siellä on systeemit varmaan. Mä oon samaa mieltä, että se on muuttunut kerppeli. Eli niin kuin Tapolat siirtynyt ajasta ikuisuuteen, niin makkarakaan ei ole enää samanlaista. Kai siellä on otettu huomioon näitä terveysjuttuja ja laktoosia ja kaiken näköistä. Samun porukat oli 44 vuotta naimisissa. Tuliko Samu niin, että kuolema erotti vai vieläkö tuli ero muusta syystä? Pete kysyi, missä täällä on kauppahalli. Oulun kauppahallissa puhuttiin vaan, kun onko noin pääsiäisenä paikat auki, niin periaatteessa jos se kauppahallikin on auki, niin kyllähän siellä muutkin paikat sitten on. Ei toi lankalauantai, mistähän sekin on nyt tullut? Mä muistan, joskus on puhuttu, mutta siitä on aikaa. Ai niin, kuolema erotti, joo, okei. Niinhän sitä sanotaan avioliittolupauksessakin, että kunnes kuolemat heidät erottaa. Mutta periaatteessa Minttu-Hauskahan ei ole tainnut mennä naimisiinkaan. Mutta onhan se ikävää Minttu-Hauska, jos on pitkä parisuhde ja sitten ei ole mitään yhteistä. Että ainut mitä sanotaan on negatiivista, niin en mä tiedä oikein. Siinä pitäisi joku parisuhdeterapeutti käydä kyllä, mutta auttaisiko se mitään? Taas ottaa Avekko on täällä vielä töissä takaa pääsiäisvapeen pitkä viikonloppu. Joo. Ja ihana aikaa, tai me aurinko paistaa ja fokelit songaa ja ai, luonto herää. Eli kyllä mä omalla tavalla nautin tästä luonnon heräämisestä. Nuorempana ei tommosiin asioihin kiinnittänyt huomiota, kun oli aurinkoinen pääsiäinen, sitä painettiin terassille kuuntelemaan niitä saatahan typeriä kännisten juttuja. Eikö ollut myös sullakin näin, että nuorempana se oli sinne terassille kuuntelemaan niitä typeriä kännin juttuja, kaataa kaljaa sylinsä ja tämmöistä se oli entisaikaan. Nykyisin ei kyllä sitä intoa ole. Kaikkea aikansa. Mä otin tuossa lauantaina muuten vähän rommia ja kyllä musta tuntui, ja leijonakin otin, niin kyllä musta tuntui taas, että ei tarvitse sitäkään hommaa tehdä, että ei ole tänä vuonna tullut tehtyä, niin en mä tiedä oliko se sen arvosta, en osaa sanoa. Mutta omalla tavallaan niin kun, ei mulla ole siis mitään alkoholiongelmaa, mutta mun mielestä ei ole vaan kivaa toi alkoholi. Hetken aikaa se on hauskaa, mutta sitten se tulee ne huonot olot ja ruoka ei maistu ja ei saa kunnolla unta ja niin edespäin. Tässä on paljon tämmöisiä
juttuja. Eihän siinä muuten sinänsä ollut mitään. Istut tässä ja jauhat tyhjän päivästä paskaa, niin sen jälkeen sitten kun se on ohi, niin sitten ei saa kunnolla untua, ei tule kunnolla syötyä, pari päivää menee ihan pipariksi, niin ei se ole sen väärti kyllä. Kerppen sanoi, että taimes onneksi sinullekin kurja järjestys. Niin, se on totta, Kerppen. Mietin, että me ollaan kahden, katsotaanko rappioissa. Oletko en mä muutenkaan missään rappioissa, Minttu Hauska. Mä en kattele noita rappiokanavia. Ja jos mä otan alkoholia, mä en ole kyllä rappiossa. Että siinä mielessä Minttu Hauska. Ari Korva Rynnärille kertoi Oulun kauppahallista. Rynnärille. No joo, miksei näin. Voihan se noinkin. Runnari ja rynnäri. No voisi olla rynnärikin, jos mä ryntään tuonne raitille aurinkopaista. Miksei en mä sitä paalla katso. Taas että kuuntelen kännisten typeriä juttuja. Itse kyllä taisi olla typerimmät jutut. No, aika korjaa muistaa, että vanhus tekee kypsää viljaa. Niin. Niinhän se taimes on, että eihän se tarkoita sitä, että ne omat jutut olisivat parempia. Mutta kun mä sanon, että menee terälle, kun on typeriä kännin juttuja, niin sehän tarkoittaa, että itse on siellä osallisena myöskin niitä kertoo. Ei sinne mennä niin kuin terassille niin kuin mitään Jeesusta leikkimään. Ari Korva senkin tietää kyllä. Ari Korva tuli näppäin virhe. Joo, Minttu Hauska, mä en ole kyllä rappiossa millään tavalla, että sanotaanko näin, että mä vietän aika tasapainoista aikuisen elämää. Toki joskus tulee vähän raapastua rommia ja se on näin, mutta ei kovin usein. Kun ei tuo rappio, siinä ei oikein mitään järkeä ole kyllä vetää elämäänsä viinapullon kanssa. Sanotaanko näin, että se viina on hyvä renki, mutta huono isäntä. Se vaan on. Pete, sä oot nollaus joskus. Just näin, Pete. Joskus voi ottaa. Sitten muistaa taas, mitä paskaa se on se alkoholi. Se on, nuorempana kun oli, niin alkoholi tarvitsi sen tarvia, että ei ollut niin ujo, kun lähti tuonne liikenteeseen. Kaikkihan me ollaan jollain tavalla ujoja. Eli kaikissa meissä jonkinasteinen ujous on. No ainakin suurimmassa osassa. No ei toki kaikissa, mutta niin nuorempana tarvii niin sanotusti rohkaisun ryyppyä, mutta tälleen vanhempana silläkään ei ole mitään merkitystä enää, eli mä en oikein tiedä, mutta onhan se rommi välillä hyvä kyllä. Siinä on Pete oikeus, mutta ei kovin usein. Eli Vielä tuossa pari vuotta sitten niin tuli otettua vähän liian usein kyllä, mutta mä itse ryhdistän. Mä ajattelin, että ei tätä voi aina ottaa. Tuli jo jopa 2 kertaa viikossa otettuja lähetys päälle. Niin mä kirjoitin äsken Timelexille, en sinulle. Niin runnari, se oli Timelexille. Okei, joo. No niin, tää on näitä Minttu Hauska. Ai juu, se Timelexille, niin olikin. Joo, sori Minttu Hauska, mä luin väärin tuossa. Siinä on vieressä toi, että Ari Korva Rynnärille kertoo kauppahallissa, ja siinä meni noin sinat sakasin niin sanotusti. Taimessa on tilanteen mukaan saattaa jossain lähetystä ollakin, ei voi tietää tulevan. Mun on yritetty opettaa viime aikoina. Niin, Taimes, jos Avekki on paikalla, niin eihän se silloin ole missään rappiotupe. Se nyt on varmaan 100% varma. Yllättyisin, jos olisi toisenlainen kanta. Vete ei tiedä, onko alkoholi hyvä, mutta kylmä olut maistuu joskus. Kerppe sanoi, että ei siinä mitään erikoista ollut normi lauantai-kään, niin mulle tuli hyvä mieli erästä jutusta, niin kuin varmaan muillekin. Joo, kyllä moni sanoi, että se oli ihan hyvä lähetys. Eihän siinä lähetyksessä sinänsä mitään vikaa. Se oli sitä tyhjänpäiväistä höpöttä, kännilässytystä, mutta sen jälkeen sitten, kun ei saa oikein unta, kun on vähän semmoinen rauhaton ja seuraavana päivänä ei maistu ruoka ja niin edespäin, niin se siinä on se ongelma. Ei itse lähetyksessä ollut mitään. Se oli hyvä, munkin mielestä ihan ok lähetys, mutta
nimenomaan kun alkoholi aiheuttaa sen, että käy yöuni ja ruokailut menee ja niin edespäin. Et normi lauantai-kännissä muuten oli, ei siinä mitään ihmeellistä ole. Mulla ainakin toi, kun mä otan alkoholia, se vaikuttaa niin paljon seuraaviin päiviin, että jotenkin on niin semmoinen niin kuin surkia olo niin sanotusti. Jotkuhan sitä pystyy parantelemaan monta päivää, että jos se surkia on, kyllä se sieltä aina tulee, vaikka joku muuta väittää. Vai mitä Minttu Hauska, vaikka ottaa useamman päivän, niin kyllä se surkia olo sieltä sitten jossain kohti tulee vallitsevaksi olotilaksi. Ihmisen muisti vaan niin lyhyt. Joo, kannattaa tuotua pois. Tässäkin on näissä kuulokkeissa niin on tuommoista muovi jotenkin sulan. Mä en tiedä, viittis mä tehdä näistä valituksen. Ja mä voin näyttää teille, jos on muovit sulanut tuohon eikä lähde pois tuosta, niin on toi ruman näköinen. Eli mutta joo, taidan tehdä noista kanssa valitusta. Saa palautuksena. Mä en tiedä, miten se on noin sulanut tänne. Mä hakeen kupin kahvia. Pieni hetki. Tuliko tämä menisi jo hohhoijaa? Tuliko se tässä? En ole ihan varma. On se mahdollista.
Noin, kahvi laskettu. Ja tänään muuten ydinvoimala on huollossa ja toisessa epäkunnossa ja silti tämä sähkön hinta on näin alhainen. Eikä edes tuule pahasti, niin kyllä me kusetetaan noissa sähköhommissakin aika lailla. Mitäs herkkuja Taimesi aikoo pääsiäisenä tehdä? Sähän on ilmeisesti perinnettä, mutta itse en ole juutalainen, niin en mä nyt juhlia. Mutta toki heille suotakoon, jotka ovat ja haluavat juhlia, en mä nyt sitä sano, mutta itse en ole kyllä. Mutta onko meillä jotain muuten Kalevalassa? Onko siellä joku Kekrin päivä vai mikä hitto se on? Voisiko Minttu Hauska kääntyä 100% Kalevalaa uskovaiseksi? Eli unohtaisit nämä ulkomaiset uskonnot ja alkaisit Kalevala uskovaiseksi. Oi, kiitos Ari Korvas, laitoit linkin tuolta. Ootas mä saan sen tosta. Kyllä vaan. Hienoa Ari Korva. Sinustakin on joskus jotain hyötyä. Eli täällä lukee, että torstaina 8.2. perjantaina suljettu, lauantaina 8.6. sunnuntai ja maanantai suljettu. Eli lauantaina on auki. Erittäin hyvä tukko ylijumala. Kyllä. Kyllä, se pistäisi Minttu Hauskankin ruotuun. Taisat kun tietäisi, ehkä ostamme lampaanlihaa syömme sellaista herkkua, grillata, ainakin pitää jos ilmat salli. No ilmat kyllä salli. Mä en oikein itse sitä rillaamista, että mä laitan rillimakkaran, pistän airfryeriin, niin siinä on mun rillaukset, ehkä se näin on. Olen mä joskus sitä tehnyt, mutta se rillaaminen on sieltä sottasta puuhaa. Ja sitten jälkien siivoaminen. En mä tiedä, onko se sen väärti Taimessa. No jos se on se tunnelma siinä. En mä tiedä, ei se ruokanakaan mitään erityistä grilliruokaa ole. No en tiedä, se on makuasia tietysti. Mutta ei ole tommosia kyllä mitään, kun mä en tykkää erityisemmin mämmistäkään. Ei oikein perinneruokia ole. Mutta juhannukseen pitäisi panostaa enemmän. Meillä ei oikein mitään juhannusruokiakaan ole. Meillä on nämä ulkomaisia tuliaisia, kaikki nämä pääsiäiset ja joulut. Ja ei tarvitse vappukaan olla ihan suomalainen juhla, eiköhän se on ruotsalaisten juhla toi vappu. Kuka nyt suomalainen tippaleipiin tekee? Kyllä se on ruotsalaisten juttu. Joo. Eikö meillä muuta ole kuin juhannus? Ja sekin on tietysti varmaan ruotsalaista alkuperää, mutta se nyt Suomen luontoon käy ihan hyvin. Erittäin hyvin makkarat pois siinä, kun syöpäaiheutta lisää ja samaa paskaa leikkeleissä. No mikäpä meillä ei syöpä aiheuttaisi, että onhan meillä kasviksissa kaiken näköistä myrkkyä. Meillä se natriumkloridi, se on suolaa. Ai että makkara on hyvä.
Makkarassa sitä on eniten, joo. En mä itse tykkää makkarasta, ei ole mitään valittamista. Mutta kaikessa me mennään ulos ja ilmaa haistellaan, niin siellä on paljon myrkkyä, mitkä aiheuttaa syöpää ja niin edespäin. Ei semmoista asiaa varmaan olekaan, mikä ei aiheuta syöpää. Tämmöistä salaattia ja rasvasta makkaraa on se hyvää vappua odotellessa. Niin. Pitäisiköhän tässä elämästaimessa joskus kokeilla lampaan lihaa? Ja tarkoitan siis ruokana. Taimesikin on monta kertaa elämässään kokeillut lampaan lihaa ja tänä pääsiäisenä kokeilee sitä ruokanakin. Voisiko olla näin, en tiedä. Mutta joo. Ja juttujen tasohan ei tule nousee, se varmaan ymmärrätte kaikki sen. Mä en ole syönyt kyllä No silloin söin aikoinaan tuossa Hyvinkään Pirunsaaressa kebappia ja se oli lampaan liha. Hyi että maistui paha. Yrittävät entisaikaista säilööntuneita makkaroita lisättä, mutta nykyään lisätään. Se on kaikissa elintarvikkeissa, kun niiden säilyvyyttä pitää koko ajan nostaa, niin se on kaikissa sama. Mä en oikein tiedä sitä, kun miettii sitä pierukaasua noissa ruuissa. Avaat jonkun broileripaketin, niin haisee kunnon pierut siitä, niin en usko, että se kovin terveellistä sekään on. Ruokanan lammas on aika kuiva. Niin, se riippuu, no en tiedä, niin joo. Niin. Joo, en mä ehkä sitä kokeile, unohdetaan se. Mä oon kerran sitä syönyt, villasukalle maistui ja en mä erikoisesti tykkää villasukan mausta kyllä, enkä hajustakaan. Kohta tulee kauhean litania sieltä, että juu, ei se maistu, kun se on oikein tehtyä. No, kerta riittää siinä kokeilussa, ei tarvitse kokeilla toista. Se ei ollut vaan hyvää. Miltä olisi tajulähteinen ruokoilla ja ruoan jälkeen pierosta, joo. Erittäin suojakaasu, mikä haisee, mutta haihtuu 15 pakki sen takia ei pidä ikinä kypsentämään. Niin, toihan se on, mutta kuinkahan terveellistä se oikein, kun se on kuitenkin tuommoinen aine, mikä säilyy ruokaa. Eli tässä on meillä paljon tämmöisiä ruokailuun liittyviä. Eli jos me mennään suoraan luonnostakin ottamaan, niin sieltä saattaa kalat, mitkä on syönyt myrkkyä ja muuta. Eli ei se ole kyllä helppoa. Ja kasvikset on myös täynnä kaiken näköistä myrkkyä. Mä en usko tuohon luomujuttuunkaan, että kyllä sielläkin käytetään kuitenkin jotain vilunkipeliä, että kasvin tuholaiset on kuitenkin niin ahkeria, että ja varsinkin tämä tehotuotanto. Erittäin luonnossa ainakaan suojakaasuja ole. Niin, jos ei maan alta porkkana viereen metaania tuu sitten, niin se. Mutta joo. Se on tämä tehotuotanto, kun pitää paljon ihmisiä niin ruokkia, niin se ruoan säilyttäminen ja muu, se on se ongelma. Mitäs te olette muuten duunari mukaan lukien mieltä siitä, että pitäisikö ihmisten vain yksinkertaisesti rajoittaa syntyvyyttä, koska maapallolla on liikaa ihmisiä, määrä lisääntyy koko ajan. Mikä teidän mielipide on? Pitäisikö sitä ihmisten syntyvyyttä rajoittaa? Se on aika raju toimenpide, koska se vie monta tulevaisuuden tietäjää ja muuta mennessään. Koska ongelmahan on se, että jos ruvetaan syntyvyyttä rajoittaa, niin siinä rajoitetaan määrättyjen ryhmien ja etnisten, taloudellisesti ja muiden syiden perusteella, että kyllä se vaan näitä kuninkaat saa jälkeläisiä yhtä paljon kuin ennenkin, jos sieltä vähän alempaa karsitaan, mutta se on eettinen ongelma, mutta onko siihen ikinä ratkaisu?
Minttu Hauska sanoi, että lopetetaan syöminen. Helvetti, ei tarvita liikaa lihaa ja rasvaa kattiloihin ennen. Mitäs Minttu Hauska, jos sä lopetat juomisenkin, niin mietipä, ei tuo sormet verillä niiden kaljatölkkien kanssa ja pulloja ei kerännyt nurkkiin. Taimisen valkosipuli peittää kaikki villasukan oireet. Onhan se lammas kerittävä, nahat poistettava, tietenkin ennen ruusuksi laittaa. Naura naapurille sanoi, että kyllä se ruoka oli erästä, kun pappa tappoi kanoja ja salattia ja perunat oli omasta maasta. Kyllä se näin on. Kyllä. Petri Hourula sanoi, että Suomessa pitäisi ainakaan rajoittaa. Nythän se lähti heti etniseen puhdistukseen. Häpeä rasistinen Petri Hourula siellä. Heti silloin etninen puhdistus, että ihmisten määrää pitää rajoittaa, mutta ei Suomessa. Sehän etnistä puhdistusta silloin, Pete. No erittäin hyvä, sama mieli. Pitää rajoittaa, mutta sieltä päin maailmaa, mistä tarvitsee. Eli te lähdette heti etniseen puhdistukseen. Mä yritin just sanoa, että jos sitä vähennettäisiin sitä syntyvyyden määrää, niin se pitäisi tehdä joka paikassa tasapuolisesti, suhteessa asukaslukuun. Ei se Pete Kemissäkään monta henkeä vaikuttaa sen maailmanlaajuisesti. Uudellisuus, että onhan syntyvyys jo pudonnut, sanottiin radiossa. Niin Suomessa. Suomihan hoitaa ilmeisesti itsestään. Niin Suomelle tulee ulkomailla. Minttu Hauska, kyllä mä rajoittaisin syntyvyyttä kolmansissa maailmassa. Eli te olette koko ajan etnisen puhdistuksen kannalta. Hävetkää. Eihän sitä voi noin tehdä, että ei meiltä, mutta muilta. Täysin rakastelun luvan varaksi tähän vaalitulostiesi. niin. Minttu Hauska mennä Kiina, Aasia ja Afrikkaa. Petesot vastakymys, pitäisi suomalaiset pyrkiä maailman kanssa, niin maapallo pelastuisi. Niin, siinä on muuten, Suomihan yksi jonkun vihreiden uutisen mukaan yksi Euroopan saastuttavimpia maita. Erittäin hyvä, että Suomessa on vain 6 miljoonaa ihmistä, mutta tilaa on, mutta kun ei tänne oteta muita, ei suomalaiset saa niin paljon aikaiseksi niitä, niin sehän lisäisi sitten taas syntyvyyttä. Tämä on hankala kysymys. Nahkataskuisat väestön kasvu on globaalissa maissa ongelma. Niinhän se on ongelma, mutta sen rajoittamisesta sinne keinoja. Se on helppo täällä sanoa, että siellä pitää vähentää, mutta kun sä menet sinne maihin kysymään sitä, niin jokainen sanoo, että naapurimaassa on kyllä vähän liikaa porukkaa. Eli onko sotiminen ainut tapa vähentää niin kuin demokraattisesti näitä liikaa syntyvää? Minttu Hauska, syntyvyyskysymykseen kaikilta samansuuntainen. Niin, jos me täällä Suomessa se kysytään, mutta mennäänpä kysymään esimerkiksi vaikka Aasian maissa, niin siellä ei ole sama vastaus, Minttu Hauska, päinvastoin. Naura naapuri sanoo, että sateenkaarikulttuuri tekee tehtävä se niin luonnollinen poistuma. Joo, voisi olla noin. Joo. Mutta Pete, eihän sitä voi, niin siis toihan etnistä puhdistamista, mikä on niin kuin moraalisestikin väärin. Eli se pitäisi, mutta semmoista ei tule tekemään koskaan, eli ihmisten määrä lisääntyy ja ongelmat kasvaa. Tämä on kolmas sukupuoli, kun alkaa lisääntyä, niin ollaan kusessa. niin. Joo, ei kolmas sukupolvi, vaan kolmas sukupuoli alkaa lisääntyä. Joo, mutta nämä on hirveän vaikeita ongelmia. Mä halusin oikeastaan kysyä sen takia halusin kysyä, että mä arvasin, että te vastaatte niin, että ei meiltä, mutta muualla kyllä voi syntyvyyttä säännöstellä, mutta ei meillä. Ajattelisitko, Pete, jos Kemi näyttäisi esimerkkiä vaikka tässä asiassa ja Kemissä päätettäisiin, että nyt ei harrasteta lasten tekemistä vaikka 2 vuoteen, niin se on hyvä esimerkki tuonne Aasian maihin. Mutta todellisuus kyllä, että ei niitä paljon kiinnostaisi kyllä se esimerkki. Ajattelin, että ei tarvitse rajoittaa mistään syntyvyyttä väkisin, mutta jokainen pysyy omissa maissa ja lähtee myös sinne, jos on nyt muissa maissa, kun me pärjätään täällä pienemmällä sakilla.
Niin, Katja tarkoittaa, että ei rajan yli liikuta, niin se syntyvyyden ongelmat kasvaa siellä omassa maassa siihen pisteeseen, että ne joutuu rajoittamaan. Joo, toi on Katja loogista. Eli sanotaan nyt vaikka jos Ahvenanmaalla ruvetaan synnyttämään ihan älytystä, jos ne pysyy siellä saarella, niin ne itse rupeaa rajoittamaan sitä, kun ne rupeaa liikaa. Mutta jos ne aina lähtee Suomeen ja Ruotsiin Ahvenanmaalta, niin eihän siellä sitten koskaan sitä tarvitse rajoittaa. Nyt jos me ei tiedä ehkäisystä, eikä ne anneta tietää ehkäisystä, ei anneta kieltäytyä seksissä. Niin, Minttu hauska. Teillä on siellä sängyssä se Rochen raja, mutta tuolla etelämaissa sitä ei ole. Niin. Mutta sanotaan näin, että Katja on omalla tavallaan oikeassa, jos kaikki pysyisi omissa maissaan, niin se tulisi luontaisesti se päätös syntyvyyden vähentäisi. Mutta kun sieltä lähdetään muihin maihin, niin muille maille vierahille, niin silloin se ei sekä asia toimi. Erittäin hyvällä alkaa ensi viikolla meidän tekninen kiinteistöhuolto ja koulutus. Pete sanoi, että Katja perusteli sen fiksummin, Pete ei jaksanut perustella ollenkaan. No näin se Pete on, näinhän se oli jo. Joo. Katja sanoi sen ilman rasismia, Pete. Et Katjahan ei puhunut etnisestä puhdistuksesta. Purra mun mielestä vähän niin kuin Kummelin ketsissä oli se pääministeri, se pääsi lehdistön kanssa puheisiin ennen kuin ne ehti estää sen. Niin mun mielestä Purralla on vähän sama juttu, että pitäisi ensin jonkun neuvoa, mitä se puhuisi vähän. Mä oon sitä mieltä. Se on mun mielipide nykyisin Purrasta, että olisi nyt niin kuin jonkun muun antaisi hoitaa sen viestin. Nauran naapuri, joo, se väitetään, että Suomi tarvitsee lisää ihmisiä puppua. Se perustuu siihen, että firmojen tulos pitää olla aina noususuhteen, niin se on vain mahdotonta. Sen takia ei tarvita ihmisiä. Niinhän se on aina. Kaikilla yrityksillä on se, että pitää teettää voittoa. Esimerkiksi sanotaan, jos Nauran naapuri, sä olet yrittäjä ja maksat työeläkemaksua, niin joka vuosi se nousee, koska ne katsoo, että joka vuosi sä tienaat enemmän, vaikka et näin tekiskään. Eli tämä on niin naurettava systeemi, että joka vuosi täytyy tienata enemmän. Pelkästään työeläkevakuutuksen kannalta ja paljon muitakin juttuja. Niin olisiko kolmessa maissa ukko ottaa ja akka antaa, vaikka ei haluaisi. Taas on ennen vitsi, että muuta Ruotsiin, siellä menestyy homot. Minttu hauska, että Purra on ottanut voitamassa. Olisitko sä ottanut noin ison vastuun? Eihän mulla ole poliitikko, hei Minttu hauska. En mä tiedä, onko se mitään vastuuta, että viedään köyhiltä rahat ja vanhuksilta ja köyhiltä ja sairaalta rahat. Että olisi ottanut vastuun noista yritystuista, niin se olisi ollut iso juttu. Eli toihan ihan perseestä siis, että perussuomalaiset sen takia, ettei, no maahanmuuttoon ne on rajoittanut, mutta muutenhan se on ihan perseestä ollut tuo politiikka. Se on liian suppea tuo politiikka perussuomalaisille. Eli se on se Minttu hauska, ymmärräksä sen. Petekään ei puhunut etnisestä puhdistuksesta tarkkoja olemme, niin miksi emme olisi? No käytännössä Pete kuitenkin, no joo. Minttu Soini ei sanonut, ei ottanut. Niin, se on sama tilanne, toi perussuomalaiset pettää aina. Minttu hauska, se on perkele, kun ei ole rahaa. No kyllä siellä riitti kuitenkin yritystukiin rahaa ja moneen muuhun asiaan. Edelleen Suomi tukee ulkomailla asuvia ja kehitysapua ja kaiken näköistä. Kyllä sinne Minttu hauska rahaa riittää, mutta mihin se halutaan käyttää. Se on aina, mä en muista kuinka kauan tämä on ollut, kun on koko ajan ihmisten sosiaalitukia ja muita heikennetty. Se on joka hallitus sama paikka, otetaan rahaa. Mutta Taimassa Petri Houro et kirjoittanut, mutta pikkasen kyllä ajattelet että rasistisesti. Se oli jotenkin ajatuksen tasolla.
Naura naapuri, persut kuusi omille nilkoille, se oikeistopuolue, eli vaan rikkaiden pitää äänestää. Muistakaa, että vanha sääntö on pitää paikkaansa. Mutta Minttu Haska tuossa Naura naapurille sanoi just, että perussuomalaiset haki ääniä huono-osaisilta, köyhiltä, työttömiltä, ja kyllä perussuomalaiset petti nämä äänestäjät. Ja nythän se näkyy täällä kunnallisvaaleissa ja aluevaaleissa, ja tulee näkymään myöskin tuossa eduskuntavaaleissa. Naura köyhät tai pienituloiset ei äänestä koskaan oikeistoa. Joo, näin se on kyllä, se on näin on. Mä omalla tavalla mä oletin myöskin persujen puheesta silloin aikaisemmin, että se olisi vähän niin kuin työläisten ja huono-osaisten puolue. Mutta paskan marjat, sehän on täysin oikeistopuolue. Ja nyt kun meillä on oikeistolaiset vallassa, niin nyt me nähdään sitten tätä juttua tässä. Mutta olisiko se sitten, että siellä ei ole sellaista puoluetta, joka oikeasti kiinnostaisi kansan ongelmat. Ja pitää muistaa Naura naapurille, että hyvä osaiset yleensä ovat myös aktiivisia äänestäjiä. Mikään ei tule Suomessa muuttumaan parempaan. Minttu Haska runnari, mitä säkin uliset, jos et käynyt edes äänestä? Kyllä mä Minttu Haska kävin äänestämässä. Et nyt sulla on väärää tietoa siellä. Kyllä mä kävin äänestämässä. Eli kyllä minä olen käynyt, mutta omalla tavallaan nythän mulla ei ole varaa ulistaa, kun mä kävin äänestämässä. Mutta jos mä en kävisi, niin sittenhän mulla olisi, koska silloin mä vastustasin tätä systeemiä. Nyt kävin ajankulussa äänestämässä. Äläpäs Minttu Haska, anna väärää tietoa siellä. Eikä se mun ongelma ole tämä, vaan yleinen ongelma, että Riikka Purrahan on, kuuntele sen puheita, mitä se puhuu. Mä sanoin, että kuuntele vähän, mitä se puhuu, niin se sullekin voi aukeaa. Vetisot Taimes voi ajatella, että haluaa se, joka ei ainakaan rikos. Kerpö Purran perussuomalainen ei pitänyt vaan ottaa valtioneuvoston salkkua. Se saa, joka... No joo, näin se Kerppäni toikin, ja se on oma valinta ollut siellä. Nauraan, sen takia kokoomus on hyvin aktiivinen äänestäjä aina. Minttu Haskan mielestä mun pitäisi nyt käydä halaa Lindmanin vihervassari ja kettutyttö. No minkähän takia? Miten se liittyy tähän juttuun? Ja kyllä se puhuu paskaa, kun katsoo, miten ne lupasi ennen vaaleja, mutta en mä nyt jaksa siitä jauhaa. Että jos sä oot sitä mieltä, että hammat menee näin hyvin, niin sitten menee. Mutta totuus on se, että kuntavaaleissa kansa puhui ja tuolla aluevaaleissa. Ja mä uskon, että eduskuntavaaleissa on sama linja. Mutta se on pirun vaikea, kun ei meillä ole oikein semmoista hyvää puoluetta, mikä oikeasti kiinnostaisi. Valta turmelee aika useasti. Modesaat ja vieläkään köyhät ei tajua, ettei kannata porvari äänestää. No niinhän se mode on ja Minttu Haskahan saattaa olla porvari. Niin Minttu Haskan mielestä äänesti sosiaalidemareita. En mä sano, mitä mä äänestin Minttu Haska. Se on vaalisalaisuus. Mietipä sitä. Mä en sano, mitä äänestää. Mä en ole siis poliittisesti sitoutunut mihinkään puolueeseen. Kuten olen aina sanonut, niin mä olen sen sanonut ainakin, että mä en ole poliittisesti mihinkään sitoutunut, mutta en mä myöskään kerro, mitä mä äänestän. Että se on, aikaisemmin kerroin, se on kun kävin Rautarunnari äänestämässä, koska sehän oli hyvä ehdokas, vaikka ei se ollut ehdollakaan. Mutta yleisesti ottaen mä oon sanonut, että mä äänestän, mutta nyt mä kävin äänestämään, enkä aio kertoa, ketä äänestä. Sä et voi Minttu Haska tietää sitä. Mutta voin sanoa sen, että Rautarunnari en tällä kertaa äänestä. Yleensä se olisi kyllä ollut ihan hyvä nyt, mutta... Minttu Haska, miksi me yleensä äänestetään? Se on tämä kuva demokratiasta, mikä meille annetaan. Että me voitaisiin johonkin mukamassa jopa vaikuttaa. Se on se juttu. Eli tämä on yhteiskunnallista harhaa, millä pidetään kansa tyytyväisenä. Ilman äänestyssä niin täällä olisi sisällissota. Eli se on se pointti, Minttu Haska. Eli meillä annetaan näennäisesti kuva demokratiasta, niin se saa meidät äänestämään. Naura sanoi, että STP:ssä ei ole mitään hävettävää enemmänkin persuissa. Niin persut pettää aina, se on mun mielipide kanssa. Ja omalla tavallaan siis Riikka Purra ja perussuomalaiset on sitä asiaa, mitä ne ajo pitäneet. Sitä nyt ei voi kiistää. Eli
maahanmuuton rajoittamista ja vähentämistä, mutta se on liian suppea niin kuin ajatus, että pitäisi sitten myöskin muuta kansaa miettiä. Niin omalla tavallaan olisi pitänyt Orpolle pistää vähän hanttiin, mutta kun ne sai määrätyt asiat läpi, niin sitten ei kiinnostanut sen enempää miettiä tätä asiaa. Ja nyt kun mä katsoin tuon joku, olisiko ollut eilen vai tänään tuossa telkkarissa, niin Purra sanoi, että joo, että vastuunkanto tekee tämän ja emme tule muuttamaan politiikkaamme, eli siis mitään ei opita edelleenkään. Joku muu voisi antaa nuo lausunnot kuin Purra. Se ei osaa niin sosiaalista puhetta valitettavasti, koska se on saanut äänestäjät sillä tyylillään, mutta nyt sen pitäisi saada pidettyä ne äänestäjät. Vai mitä mieltä Taimesi on, jos olet kojulla huutamassa, että tulkaa hakea ilmasta halpaa makkaraa täältä kojulta. Ja sitten kun ne tulee hakemaan sen, niin sitten se ei olekaan enää ilmasta eikä se ole halpaa, niin miten sä saat pidettyä sen asiakaskunnan seuraavakin kertaan? Se vaatii taitoa kyllä, eli sitä ei ole sitä poliittista taitoa. Veten mielestä 3 motista kahvi, kerran pari leivän päällä tomattia ja metukkaa. Naura sanoo, että nyt vaan harha demokratia, vaikka äänestämään, niin silti valitsee suurin puoli eduskunnan, ei sillä ole mitään demokratiaa. Näin se on, ei sillä ole mitään merkitystä olla. Mutta omalla tavallaan siis tukee näitä hyväosaisia, eli ne pystyvät säilyttämään näennäisellä demokratian valtaansa, ettei tule sisällissotaa. Sehän on vain niin kuin äänestyskäyttäytyminen omalla tavalla suosii näitä rikkaita ja hyväosaisia. Eli se on vaan näin. Nyt jos kaikki pitäisi vaihtaa, niin ei se muutu parempaa. Minttu, jos kunnissa on samat henkilöt vuodesta toiset. Minttu, koska sä oot käynyt siellä äänestämät samoja henkilöitä, että se on sun omakin äänestyskäyttäytyminen siellä omassa kunnassasi. Aina vaan meet saman numeron riipustaa, vaikka päin persettä menee kaikki. Pete, sä oot yhteistyöllä köyhät polville ja rikkaille lisää. Juuri näin, Pete. Se on se niin kuin tämän demokratian harha ja äänestysharha, että Minttu aina samat naamat valtuustosta ja kunnan hallit. No kuka sen sinne Minttu Hoska valitsee? Mietipä sitä. Ei ne taivaasta sinne tipu. Erittäin hyvä, että runnari perustuu oma puolueen mentävä ehdolle. Mä oon sanonut aikaisemminkin, että mä en ole poliittinen henkilö, enkä ole politiikka. Mulla ei semmoista puoluetta ole siellä, mitä mä lähtisin. No ainakaan tällä hetkellä. Ei sitä tiedä, vaikka 4 vuoden päästä olen ehdokkaana, mutta tuskin kukaan niin hullu, että äänestää. Ja sanotaanko näin, että nythän oli paljon ehdokkaita, jotka sai 0 ääntä, eli he eivät käyneet edes itseään äänestämässä. Minttu hausko SMP:tä äänestet lapsesta, että ei ole takkiin käytön. Mutta SMP on haudattu ja ajat sitä, eikä tämä nykyinen persut ole lainkaan sama asia kuin Veikko Vennaman SMP. Muistahan nyt Minttu hauska. Eli se on ihan eri asia. Tämä on vähän niin kuin nykyajan versio SMP:stä ja todella paljon huonompi. Veikko Vennamo oli kyllä omalla tavallaan aika jämpti näissä asioissa. Ja mutta sitten kun Veikko Vennamo hyytyi puolueesta, niin se hyytyi puolueetkin. Näin se vaan on. Ja toi ei ollenkaan sama tämä perussuomalaiset Minttu. Minttu hauska kokoomusta äänesti alueella. Ja sitten se ihmettelee, ettei siellä naamat vaihdu. Voi jumalauta. Naura naapuri antoi keskustalle äänen toki ihan vain vanhan kaverin takia. Niin jokainen tekee niin kuin haluaa. Itse en aio sanoa mitä äänestä, mutta kävin äänestämässä. Minttu hauska kyllä oli tässä täysin väärässä. Mutta tämä herättää tunteita ihmiset, mutta se on omalla tavalla taas tuli selväksi sekin asia, että vaikka on mikä tämmöinen protestipuolue, kun ne saa valtaa, niin ne ei sitten niitä äänestäjiä kuitenkaan kunnioita yhtään millään tavalla. Anselmi, sä oot itse asiassa, mä kyllä äänestäisin sua, sä oot mun mielestä äärettömän fiksu ja varmasti pärjäät politiikan parissa. En mä usko Anselmi siihen, kyllä mä oon liian suorapuheinen, että mä en suostu tommoseen. Mä en vaan suostu tommoseen
keplotteluun tuolla, että mä oon liian suorapuheinen politiikka. Pete, sä oot Minttu hauska, siellä kumosit takinkäännön heti seuraavassa lause, huomasitko? Niin on muuten, Minttu hauskasta SMP:tä äänestänyt lapsissa ja takkiaan kääntää ja sitten heti seuraavaksi sanot kokoomusta äänesti. Minttu hauskalla on niin nopea kääntötakki, kyllä. Naura, mäkin antaisin äänen. Joo, en mä usko, että minusta politiikassa olisi mitään hyötyä. Mä olen liian suorapuheinen ja tällaiset kompromissit ja poliittiset päätöstyönsä ovat, ei demokratiassa yksi puolet pärjää ja pääse pääsemään. Siellä nyt taas te näette kokoomuksen edustajan puhetta, kompromisseja ja poliittiset päätökset. Eli toisin sanoen, kun rikkaille lisää rahaa ja yritysjohtajille rahaa, niin se on kompromissi Taimesin mielestä. Ja sairaalat kiinni ja köyhät kyykkyyn, niin Taimesin mielestä on kompromissi. Aika mielenkiintoista. Mutta Taimesi on nyt hyvä esimerkki tästä kokoomuksen edustajasta. Kompromissi poliittiseen päätökseen on se, köyhä kyykky ja rikkaille rahaa, niin Taimesin mielestä on kompromissi. Mun mielestä ei kyllä ole. Mutta olen olet Minttu Hauska P. narauttanut kierrekortin heti aamusta. Joo, kyllä. Minttu Hauska on ottanut pääsiäisen vietoi vähän etuajassa, mutta ehtii vähän viettää sitten. Ansimisesta mä oon aina ollut persu, mutta ketutti niin paljon, että leikkasi isosivun mun tuloista, että ääni lähtikin nyt vasemmistoon, vittu on mielessä. Noin teki Anselmi monia. Mun mielestä perussuomalaiset tuossa niin antoi liikaa kokoomukselle perään, että vanhuksilta, köyhiltä, työttömiltä viedään rahat. Ja mä en sitä kyllä hyväksy, koska ei ne ole kovin kummoset. Onko täällä joku työtön paikalla, niin voi kertoa, minkälaiset nuo työttömyyskorvaukset on. Niin ja asumistuen. Mä ymmärrän sen, että asumistuki otetaan jossain Helsingissä Arabianrannassa pienennetään, jos siellä maksetaan vaikka 1200 vuokraa, niin se on ihan järkevää, että silloin pitää etsiä halvempi paikka, varsinkin jos on työttömänä, niin se on ihan loogista mun mielestä. Mutta se, että huonotuloisilta ja sitten näitä mielenterveysongelmia, sitä viedään rahat vanhuksilta, sairaanhoitoa sairaaloita suljetaan ja niin edespäin, niin onhan tuo aika kylmää kyytiä. Minttu Hauska, että aluevaaleissa kokoomusta ja kunnallisvaaleissa persui. Voi helvetti Minttu Hauska. Onneksi siellä on enempää vaaleja, sitten se on siis sosiaalidemokraattia jossain sitten seuraavaksi. Naura naapurissa, että kyllä ne päätökset tehdään kabineteissa ja siellä sovitaan hyvävelihommelit, näin se on. Erittäin rikkaat on vähemmistö, varsinkin tämmöisessä konkurssissa olevalla maalla kannattaa vähän miettiä muitakin ihmisiä. Niin rikkaat voi olla vähemmistö, mutta hyväosaiset on enemmistö, koska ne pystyy valtansa säilyttämään, mutta en mä tiedä, onko se huono asia. Se on niin kuin, jos puhutaan meidän sosiaaliturvasta, niin kyllä sen pitäisi kattaa silleen, että ihmiset ei ollut pahaa hätään. Että se on se idea, tämän yhteiskunnan idea. Naura, kukaan työtön ei ole miljonääri. No ei ole, jos ei voita jossain Minttu, jos ketään saatana persuja kitisee aluevaltuusto ja kukaan. Peter Minttu Hauska, rauhassa vaan mennään eteenpäin. Rauhoitutaan pääsiäisen viettoon, niin kuin tässä lukee, rauhallista pääsiäistä. Mutta mä oon sitä mieltä, että mä ymmärrän sen, että perussuomalaiset nousi vallan ääreen ja ne haluaa sitten tätä menoa ja kaikkea suitseja, mutta mun mielestä siinä olisi pienempikin tahti riittänyt, kun edelliset hallitukset on työntänyt rahat ulkomaille, niin tässäkin olisi voitu tehdä sillä tavalla, että olisi vähän rauhallisemmin askelin menty. Eli kauhea kyykytys oli tässä heti. Ja kyllä mä sanon, että moni, joka on persuja äänestänyt, kokee katkeruutta tästä touhusta. Eli huomaa, että käteen jää raha pienenee ja pienempi ja vaikeampi selvitä ja ruoan hinta nousee ja niin edes.
Mutta en mä usko, että mikä maailmanloppu kuitenkaan on. Mutta mä en nyt tiedä, sanotaanko näin, että eli kun tässä nyt tuli tämä, että oliko se nyt STP Lindman, mikä sanoi, että noin niin tuli voitto ja nyt asiat menee parempaan, mutta meneekö ne oikeasti? Huomenta vaan Kai Mikael Aalto. Nukuin pitkään kuin 5 yöllä vähän kahvia juoda. Okei. Ei se ole pakko viedä köyhiltä, siellä on muuallakin otettava vastuunkantomaksu. Joo, toinhan voi seurata kaikki aina kun hävii poliittiset vastuunkanto maksaa. No niin, joo, se onkin hyvä tapa paeta kuin koira veräjästä. Eli eikö sun tarvitse isolla kirjoittaa, Minttu Hausko, että tämä ei ole huutolähetys, tämä on rauhallista pääsiäistä viettämään, Minttu Hausko. Mutta täysin Tampereella vaihtuu pormestari, voi rähmää sellaista, ja onneksi ratikkaa on tehty. Aivan totta, niin muuten toimisi. Oliko tämä se Pile Ilmari, mikä Sanna Marinin kanssa oli jauhopussilla? Onko tämä se sama? Voiko se olla? En ole kyllä ihan varma. Mutta onko se sama henkilö, mikä tuon Sanna Marinin kanssa oli siellä jauhopussilla, tämä uusi pormestari? Mä en ole kyllä varma. Naura erittäin hyvin sanoi, että ongelma on siinä, että väärät henkilöt äänestävät, niin sitten ei omalla lompakolla. Ihmiset, jotka tienavat palkkaduunista vähän, eivät ole rikkaita eikä oikeistolaisia. Mode sanoo, että Minttu Hausko, meillä on rahaa, se jaetaan väärin. Näin se mode on, että se on ihan selkeä. Kai mikä sä tiedät, että itsekin olen rutiköyhä pieneläkeläinen, mutta silti piensijoittaja. Mielestäni rahalla voi kasvattaa isompaa vanhunturvaa itseellä. Mulla on sama, Kai Mika. Mä oon pieni eläkeläinen, mutta kuitenkin jonkun säästöjä aina laitan menemään, että varaudun sitten, kun tulee seuraavan kerran suolisolmu, niin on rahaa. Minttu Hauska sanoo, että oletko kunnallisiin päätöstekoon liikkeellä? Minä olen. Mutta kun sä et ole ehdokkaassa etkä valtuustossa, niin ethän se siellä liikkeellä, jos siinä naapurissa asuu joku ökykokoomuslainen, niin ei se vielä tarkoita Minttu Hauska yhtään mitään. Naura sanoo, että Minttu Hauska katso joskus huvikseen, mitä Japani tai Amerikka on velkaa, ei koskaan tule selviämään siitä. Kai Mikael ei ole alkoholia enkä polta tupakkia, se on valtava säästöä vuositasolla. Mulla on sama että viime lauantaina otin vähän rommia, mutta ei se nyt hirveän kallis projekti ollut. Petä kysyi, että Minttu Hauska, oletko siitä kunnanvaltuusta, mutta ei se voi olla, koska sehän on silloin aluevaaleissakin äänestänyt. Minttu Hauska, se Pile Ilmari, saadaan jakohuone. Mutta joo, tässä muuten Kai Mikael, kysymys sulle, kun mä itse kerroin tässä, kun tulee toi pääsiäinen, niin itse en vietä juutalaisten juhlia, koska en ole juutalainen. Eli mieluummin mä vietän sitten juhannusjuhlaa. Eli näähän on, niin kuin Suomessakin nämä juhlat niin kuin perustuu juutalaisten juttuihin, niin juutalaiset juhlitko itse nämä, ja mä kyllä itse juhlin sitten, no vappu ehkä on eri juttu, mutta pääsiäinen ei ole mulla mikään juhlajuttu, se on vaan, no hyvä, että on hyvä ilma ja vapaapäiviä ja muita ihmisillä, mutta muuten se ei ole mun juhla millään tavalla. En edes lammasta syö. Mutta eikö se ole mielenkiintoista, että meillä Suomessa niin kuin ei ole tämmöisiä omia juhlia oikeastaan paljon ollenkaan. Miksi ei ole? Ari Korva, sanoppa sinä. Joku elokuullekin sopisi no periaatteessa puhutaan elonkorjuusta, mutta sielläkin monesti mennään sitten joku Saksan kaljajuhli, Oktoberfestit tai muuta, että Suomet puuttuu niin kuin omat juhlat oikeastaan. No itsenäisyyspäivä ehkä on, mutta mä en tiedä, onko se ilojuhla vai surujuhla, riippuu vähän juhlista. Katja, sä oot keskustella, SDP:llä on mahdollisuus korjata siellä aiheuttamassa sote-sotkuun.
Katja, sä oot sama Pile Ilmari se on, joten onnea Sampe, voi saatan. Voi voi. Naura, tarvitaan maalle lisää duunia ja elämää. Joo, kuka niissä jäi? Muistatteko Kekkosen aikoinaan? Niin Kekkonenhan teki silloin laman aikaan sen, että maalle rakennettiin näitä teitä. Ja mitä itsekin olen ajellut autolla, niin kyllä siis teiden korjaamiseen löytyisi kyllä, niin siellä olisi työtä kyllä kansalle teitä korjaamaan. Mutta semmoista ei nykypäivänä varmaan voi tehdä. Entisaikaa Kekkonen sanoi, että kun on taloustilanne, ruvetaan rakentamaan teitä Suomessa ja kyllä siihen silloin rahaa löytyy, kun sen tekee sen homman. Ja sitten se ruokkii tietysti lisää toimeentuloa ja muuta. Kaisat Katja, kiitos. Kyllä nilettää Tampere kyllä hävisi. Nyt katsotaan, antaako STP kaikki pari 4 vuodessa, mutta eihän ne ole nyt vallassakaan tuo STP, ei tuossa kunnallispolitiikossa pysty Minttu Hauska niin nopeasti, mutta jos ne voittaa seuraavat vaalit, sittenhän me nähdään. Ei tuossa kunnallispolitiikassa pysty niin paljon vaikuttamaan, jonkun verran, mutta ei niin paljon. Kyllä tuo valtakunnan politiikassa, missä ne päätökset tehdään. Peti on juhlimme vain Arin syntymä. Pitää vielä Pete selvittää se alkuperä, ettei sekin ole sitten jostain kauempaa Arin alkuperä. Pete 10 vuotta juhlitaan Arin syntymäivän, sitten me saadaankin tietää, että se on japanilainen alkuperä. Naurana, nämä autoverot pitäisi korvamerkitä vain teiden kunnossapitoon. Joo, se autoverokin oli semmoinen lyhytaikainen, mikä on jäänyt jäädäkseen ja sehän käytetään kaikkeen muuhun. Erittäin Kekkonen oli johtaja paljon enemmän kuin politiikan. Tiedätkö, mistä johtuu se, että Kekkonen oli johtaja? Se johtuu siitä, että Kekkonen oli huonoista, köyhistä oloista kotoisin. Hän oli niin kuin kansanmies. Eli niin se johtuu siitä, että Kekkonen teki maalaisjärkeviä juttuja, koska hän oli köyhästä perheestä ja maanläheinen mies, ainakin alkuperä oli. Niin se vaikutti hänellä, että hän teki semmoisia päätöksiä, mitkä oli maalaisjärkeen liittyviä. Periaatteessa Trump on samanlainen, mutta hän on rikkaasta perheestä. Hän on käyttäytyy eri tavalla, mutta linja on sama käytännössä, jos ymmärrätte mitä tarkoittaa. Ari korvaa Japanin koeputkiaiku. Oi saa. Bakteerimaljassa syntynyt. Niin. Joo, mutta politiikka on semmoinen juttu kanssa, että ei sitäkään pidä ottaa liian vakavasti. Että semmoiset asiat, Minttu Hauska, semmoiset asiat, millä menee pää sekaisin, on uskonto ja politiikka. Niillä saa sekoitettua päänsä. Uskonto, politiikka ja viina. Siinä on 3 asiaa, millä saa Minttu Hauska päänsä kyllä sekoitettua. Eli sitten jos on kaikki kuvio, niin ai. Naura, katsonkin, että Ari voisi olla syntynyt Japanissa. Niin.
Mä katsoin Ari Korvan japanin kielen nimen, niin se on ka, shi, kashi, ki, kashiki. Ari Korva on kashiki. Oi jumalauta. Kashiki. Kyllähän se voisi täsmää kashiki. Kashiki, kassitki. Joo, kyllä. Katsos mikä mun täytyy kirjoittaa ylös, kun Petrin nimi on niin pitkä, niin en mä nyt muista. Onko mulla on paperia täällä missä? No ei mulla ole mitään paperia. Enkä mä jaksa laskella, että lähtee hakemaan. Mutta tuohon piirtein. Petellä on niin pitkä nimi. Alku aika lupaava. Eli tuossa on kassihiki. Ari Korva japaninkielinen kassihiki. Katsotaan, tää on Pete. Eli käytännössä Pete noku shishiki. Sihisi. Noku sihisi. Shishiki. Shishiki kihti. Noku shihisi. Siinä oli Peten Japanin nimi. Meikäläistä tuli Kakkasito, en tiedä. Minttu Haska on liian pitkä, mutta mikä sun etunimi on? Laitetaan sille. Kyllä tämä varmaan sun oikein nimikin moni tietää. Niin. Minttu. Onko se nimi tuommoinen Minttu? Voihan se olla. Katsotaan. Tekin aika, no katsotaan nyt. No niin, nythän se tuli täältä. Katsotaan tosta. Minttu Hauska.
Vitsi, mulla loppuu paperi tästä. Otas tuolta, avataan tää hiiri. Koska tää on ohjekirja. Minttu hasketui rinki to shishi to. Rinkin aika lähellä. Katsotaan mikä on Lidl. Mikä on Lidl? Lidl. Minttu hasketui rinki to shishi. Niin on mut. Voi perkele. Sitten tää on Lidl. Eli Lidl tuli Taki teki shiri. Taki teki shiri. Katsotaan nyt Miia. Tässä on Mialle. Rinkikika. Eli toi on vähän niin kuin kikka. Ai Hannu vielä oli. Tää on viimeinen Hannu sitten. Se on niin pitkä vielä kuin perkele, mutta katsotaan. Tuossa on Hannulle. Rika Toto. Totomiehiä. Rikas Totomies. Rika Toto. Joo. Härlylä pätkän reeneistä eilen tuuttiin. Okei. Nauranaapa ei voi muistaa Rikas Totomies. Eikö toi nyt me aika lähellä? Tänään Totopelit sisään. Niin ja nyt olisiko tällä viikolla reenata paastoviikkoja pääsiäin. Joo, sama itsekin, kun mä suljen tämän lähetyksen, niin en kyllä availe nettiä, että mä lähden tuonne ulos nauttimaan kevästä ja kesästä. Ja telkkariin saatan illalla katsoa, sieltähän tulee tämä. Eilen tuli erikoisjoukot. Mikäs tänään? Oliko se Farmi vai mikä sieltä tuli keskiviikkona? Sen mä ehkä katson sitten illalla. Mutta netti ei ole aukene minulla. Eli mulla oli tarkoitus tehdä pari noita Temu-videoita, mutta en mä niitä jaksa sitten tehdä.
Ehkä mä en jaksa. En mä tiedä, en mä jaksa. Liian työlästä. Mulla oli omasta vaan se tuossa Teemu paketissa, kun mä avasin sen, se kamerassa oli heti probleema, niin mä sitten se into laantui ja kaikki. Mutta Teemu palautti heti sen ja sain pitää sen kameran. Mä tosin tiedä, mitä mä sillä teen, mutta mihin se trunnari otti ihan, onko Miialläkin korkki nyt auennut siellä? Mä oon itselläkin joskus, niin kun mä otan harvoin kyllä jotain alkoholia, niin tulee sitten oltua liiankin ystävällinen tai semmoinen. Kai se on se tietynlainen olotila siinä. Naurasan tuottiin lämpöä, nyt nautitaan siitä, joo. Monen sanoi, että mä lähden hakkaa halkoja. Minttu, että runnari sanoi mieleen, että näin viestejä vahingossa estänyt. No joo, se on varmaan Minttu hauska kännipäissä, olet sählännyt siellä, tai jompikumpiin, minä en ole sitä tiedä. Mehän kerkee uudet testot tulla tässä pääsiäisen aikana, jos ette rauhoitu pääsiäisen viesti. Harri sanoi, että tänään ostohousut jalkaa kalasanamaan retiin. Vielä ratkesi eilen, okei. Mutta mä kyllä olen sitä mieltä, että nyt kun tulee näin hienot ilmat ja kevään lämpimät päivät olla tässä, niin kannattaa kyllä ulkona olla ja nauttia tästä luonnon antimista niin sanotaan. Joo, te voitte Minttu hauska laittaa yksityisviestejä keskenään, eihän ole periaatteessa kuullut tänne sattiin kenenkään estot. Vielä liian tylsää, niin ratkesi. Niin, mä en osaa tuohon sanoa oikein mitään, että se on vähän miten ajattelee asiat. Kyllä tässä itselläkin on väliin semmoisia pitkähköjä päiviä, mutta sitten pitää puhua. Yksi tapa on tietysti jotain aina korjailla ja fiksata. Harri, jos olet nyt ulos, huomenna on sumoja ja tihkusadetta. Mutta perjantaina pitäisi olla kevään lämpimin päivä, Harri. Mutta joo, tuossa kun oli mieltä tuossa Tampereen pormestarissa, että Pile Ilmari tuli pormestarissa. En mä nyt tiedä, onko sillä sitten mitään merkitystä loppupeleissä. Olihan se Kalevo Kummonen semmoinen niin kuin jäyhä, liian jäykkä ja jäyhä ukko siihen. Mutta en tiedä sitten, mikä tämä on. En osaa siihen sanoa sitten. Vaikuttaa. Onneksi ne on jo ratikat tehty ja nuo tunnelit, niin en tiedä, olisiko hän vastustanut niitä vai, mutta on se omalla tavallaan. Nuoret äänestää nuoria, kai se näin on uskottava. En mäkään Kummolaa, jos näistä kahden vaihtoehdosta, niin en olisi äänestänyt kumpaakaan, mutta en mä kyllä Kummolaa olisi äänestänyt itsekään. Mites Taine, siis varmaan Kummolaa olisi toivonut kaupungin pormestari. Tai jos et uskaltaisiko lähteä kaupunkipyörällä liikennettä aina kuluttavan tossuja kerkeään sillä turvallisesti. Ja nauraa naapuri, oletteko huomannut, että YouTube on lisännyt mainoksia? Onhan se lisännyt ja nyt toukokuussa tulee silleen, että YouTube itse laittaa mainokset vanhoinkin videoihin, että se tulee toukokuussa. Eli ei tässä siihenkään pitkä aika ole. Että nämä on YouTubelle tärkeitä tuloja nämä, mitä se saa. Tubettajat saa siitä murusia, mitä tuo YouTube ottaa, mutta onhan tämä hieno palvelu ilmainen siinä mielessä, että ei kai tämä. Mutta näin se menee. Mie sanoo mainoksia, ei muutamia kostoksille, eli ajattele miten tylsä tämä lähetys olisi ilman mainoksia. Sehän olisi kauhea. Moi moi Harri. Se olisi kyllä kauheaa, kun jos mainoksia. Oi. Mikäs päivä tänään tiistai? Onko Petellä live-lähetys tänään? Koko tuo lämpötila nyt muuten on. Nyt sitä joo.
10 astetta aurinko, enimmäkseen aurinko. Toi varmaan muuten joku muu ennuste. Mistä mä katsoisin? Klikkasit Porakone mainosta, en tiedä tuleeko. Ei näin lähetyksiä paljon mennä, se on niin vähän katsojia, ettei sillä varmaan ole mitään merkitystä. Mutta ei niillä nyt hirveästi ole. Jossain tuommoisessa, missä 10 000 katsotaan viljaa, niin siellä on varmaan merkitystä, mutta en mä usko, että tämmöisiä pikkukanavilla mitään. Tai katsojamäärät on niin pieniä. Ei tämä nyt ihan pikkukanava, mutta katsojamäärät on niin pieniä, koska mulla valtaosa katsotaan shorts-videoita. Keskiviikko 16. huhtikuuta. Joo, perjantaina muistaakseni luvattiin kyllä helteitä jopa, mutta katsotaan nyt. Ehkä se muuttuu siitä sitten taas. Mutta tänään kyllä aurinkoista, että täytyy ulkona. En tiedä täytyykö, saa ulkona mennä. Pitäisi kyllä vähän partaa ajaa, jos saisi vaikka aurinkoa vähän naamaa. En tiedä oikeastaan, no ei vielä ehkä mun. Mie sanoo, eikö nyt ollut nyt pitkä perjantai? Joo, huomenna on kiirastorstai. Eli nyt Mia, kun otatte nämä alkoholia, niin huomenna on sitten kiirastorstai, kun rupeaa rapulaa painaa päälle. Ja sitten seuraavana on pitkä perjantai, kun alkoholin käytön jälkeinen päivä on siellä. Kaimen kanssa tässä köytyy yrittää väkisin sytyttää asiakkaita käymään S-kaupan kaupoissa ja siirtymään S-pankin piiriin bonusjärjestelmän kautta. Minulla on tili myös OP:ssa ja kaikki linjaostokset teet OP:llä. Joo, mä itse tykkään äsken just sen takia, että se on maksuttomat palvelut, että se siinä on. Ja omalla tavalla S-kaupasta saa niitä, kun joutuu muutenkin käyttämään, niin saa niitä bonuksia, mutta se on makuasia. Minttu Haska tykkää mistään helteistä, nämä on pihoja kieliä. Kai mitä sanot, Lidl on halvempi kuin S-kauppa, kun panoudettu asiaan. Onhan se oma monella tapaa, mutta se riippuu tietysti mitä ostaa, mutta omalla tavalla S-kauppa on vähän monipuolinen. Ainakin Prisma on monipuolisempi kuin Lidl, mutta eihän ole pienet S-kaupat tietysti jos sen kummallisempi. Mietin tajukko runnari käy salilla tänään. En oikein tiedä, saa nyt nähdä, että miten tämä into riittää siihen. Voi olla. Mulla on kyllä ajatuksena ollut, mutta mulla on tässä niin paljon kaiken näköistä puuhaa, että en viitti sanoa, mutta kaiken näköistä puuhaa on tässä. Ei ole pelkästään istumista. Sen takia tämä tietokoneesi sammutetaan. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen Androidin robotti, mikä pistetään virrat pois pää siihen se ajaksi. Mä en nyt jaksa mitään tietokonejuttuja tehdä. Mä oon jonkun verran tehnyt noita tekoälyjuttuja. Hauskaa viidettä se on, mutta mä en nyt jaksa niitäkään tehdä. Eli tänään lähden tästä reippailemaan ja saa nähdä, olisiko se jo tuossa pääsiäisenä ilman paitaa voisi ottaa aurinkoa, että. Mulla on toi solariumikin nyt jäänyt kokonaan pois, niin periaatteessa jos ilman paitaa olisi, niin saisi vähän semmoista kesän tuntua. Sitten on taas joku kusitulehdus ja karpalomehuhaet. Se on Mia semmoinen juttu, että jos ottaa alkoholia, niin siitä tulee rapula, mutta sitten kun lähtee liian vähissä vaatteissa ottaa aurinkoon, niin siitä tulee sitten karpalomehu kuluu, mutta nämä on näitä. Mä oon joskus ottanut jopa maaliskuussa aurinkoa sillä, että ikkuna oli auki ja sisällä kerrostalossa, mutta emme nyt siihen enää lähtisi. Naura Raapuissa itse käytän Lidl, Prisma ja Sittari. Kai mikä juu, tietysti riippuu mitä ostaa. Ostat lähinnä poikamiehelle sopia yksinkertaisia ruokia, vaikka saksalaisia makkareita. Joo, no se on totta kyllä, että se riippuu mitä ostaa. Päiväsi ostelee City Marketista, K-kaupasta ja Alkosta. Mitäs Taivesi sä sitten teet, jos se Alko sattuukin olemaan kuule S-kaupan yhteydessä?
Sulla jää sitten joudut menee eri paikkaan. Ei kai tuommoinen kokoomuksen edustaja alennu menemään S-kaupan Alkoon. Nauran jo saksalaiset makkarat ostaa kans Lidlistä. Joo, se voi olla paras paikka niille. Kyllä toi saksalaiset makkaraha. Mutta sen mä sanon Lidlistä, että Lidlin vihannekset on mennyt pirun huonoon suuntaan. Muistan muutama vuosi sitten, niin ne oli parhaasta antiin noin Lidlin vihannekset. Niin nyt kun ostaa perunoita, niin puolet on mustia ja sitten ostat salattiin, siellä on mätää seossa. Tomateista on aina osa mätiä. Appelsiineissa on täysin arpakauppaa. Jos ostat valmiin pussin, niin sieltä on jopa 20% on ihan mätiä. Eli Lidlissä on toi salatti ja vihannespuoli ja hedelmät mennyt kyllä helvetin huonoon suuntaan. Eli sanotaanko sieltä, että Lidlistä ostaa niin paskimmat vihannekset ja hedelmät, mitä näistä muista kaupoista. Toki jos sitten mennään johonkin pikkusaleen ja muuta, siellähän on kanssa, mutta Lidl on kyllä huonontanut ihan helvetisti noita vihanneksia. Ja huomaatte sitten, kun teille osuu se mätä tomaatti tai mustunut appelsiini tai joku muu. Taime sanoi, että itse K-kaupat on neuvottelu Alkon lähikaupoksi. No miten sitten esimerkiksi Taimesi tuolla Ideaparkissa Lempäälässä, niin siellähän ei ole sittaria. Siellä on Prisma, mutta Alko löytyy Prisman kupeesta. Miten tästä Taimesi selität tämän? Onko huonosti neuvoteltu? Eli Lempäälän Ideaparkissa on Prisma ja siinä vieressä Alko aika lähellä. Että siellä et selviä porvarina ilman käymistä rahvaa seassa. Nauran täällä on toisinpäin. Itse ostan Lidlistä salatin yleensä. Se voi kyllä olla paikkakuntakohtaista, se on muuten totta joo, kun nehän tulee yksityiseltä toimijoilta. Erittäin saksalaiset käyttää 8-kertaisen määrän antibiootteja sian kasvatuksessa, mitä Suomessa. Niin Jyväskylä, joo, se voi olla, että ne tulee eri tuottajilta noin. Mutta jossain Lidlissä ne on kyllä niin kelvottomia ollut noin vihannekset ja hedelmät ja muut, että ei kyllä mitään intoa osta. Joskus ne oli hyviä, mutta miten sitten jos mennään ulkomaisiin tuotettuun banaaneihin, niin niissä nyt ei hirveästi sanomista ollut. Mutta appelsiineissa kyllä on, eli nehän tulee ulkomailta, mutta luulisin, että Lidliin tulee kaikki samasta, en tosin tiedä. Taisot Lempäällä on kokeilu. Miten maalla voi elää olla onnellinen 100 vuoden kokeilu? Niin. Lempäällä on kokeilu. Hetkinen muuten. Onko Seinäjoen Ideaparkissa, niin onko siellä Alko? Siellähän myös, siellä on sittari muuten. Ai saatana. Seinäjoen Lidlissä on muuten sittari. Joo, kyllähän se Alko on.
Joo, se on varmaan paikkakuntakohtaista toikin, että mistä saa hyvin, mutta mä oon ostanut pelkästään huonoja sitten. En tiedä. No, nämä on näitä. Nämä on näitä, mutta aikoinaan Lidlissä oli kyllä hyvät noin, mutta nykypäivänä mun mielestä ei ole. Mutta voi olla paikkakuntakohtaista sitten. Tällaiset siemenperunat Lidlistä hyvin itäneet. niin, miksei näin. Nythän on kevät ja itämisen aikaa, Taimesi. Onko sulla mitään ituisia kuvioita? Voi, tässä on semmoinen ongelma vaan nyt kun kevät tulee, on hienot ilmat tässä ja muuta, niin sitten se talvi tulee äkkiä taas ja sitten taas on hankala syksy. Voi että tämmöistä. Tässä kesä saisi olla kyllä. Nauras, olet ensi kesänä taas omat perunat. Mitäs lajiketta olet käyttänyt? Onko se käyttänyt Timoa vai Annabellaa vai mitä sä olet käyttänyt? Mä ostin tuossa puikuloita yksi päivä, niin heitin roskiin ne. Mä keitin niitä puikuloita tuossa, ne hajosi kattilaan ihan niin kuin täysin. Ja en pitänyt mitään yliaikaa, ne ei ollut ihan vielä kypsiä, mutta hajosi täysin. Niin ihan semmoista jauhoa oli noin puikulat, että en kyllä osta enää puikuloita. Miten nekin on mennyt niin huonoksi? Joskus ne oli semmoisia kellertäviä kiinteitä. Ja nämä oli ihan normi, ei lukenut mitään, että muussiperunaa tai muuta, vaan ihan normi puikula, ihan jauhoa täynnä. En tiedä, miten ne oli niin huonoja. Minttu, hauska on käynyt Ideaparkissa, että 10 et tule tykkää apteekissa kaupassa mustia mirreliikkeet. Boksin masineja olisi, että Minttu hauska voinut käydä lyömässä siellä. Siellä on 2 boksin masineja. Taimessa on ituhippi, nyt lähden käymään karvoja haistelen vastatulta, moro moi ja laito yläpeukku. Oho, yllätys yläpeukku Taimesilta. Sekin on kevät vimmassa nyt. Naura naapuri Timo osti viimeksi K-kaupasta. Sehän on hyvä ja kestävä peruna, kyllä kotimainen. Hankkija taitaa toimittaa sitä. Joo, sitä ei ihan joka paikasta saa, et saa täällä Lidlistä saada kyllä. Mutta peruna satosakin voi pilata lähes väärällä lajikkeella. Joskus aikoina oli noita kerrostaloja lähellä, oli noita viljelypalstoja. Ja kyllä mä sanoisin, että aika monesti porukka kävi sieltä viemässä sitten, kun joku sai kasvatettua. Ja mä uskon, että nykypäivänä se on lisääntynyt vielä, että siellä pitäisi olla 24 kautta valvonta, jos sä muutaman perunan pistät maahan. Tuossa Pispalassahan on muuten niitä viljelypalstoja. Mun mielestä siinä ne pysyy ehkä aika hyvin. En tosin tiedä kyllä, mutta se johtuu siitä, että siinä on aika paljon sitä liikennettä koko ajan. Mutta kyllä mä uskon, että sieltäkin joku käy pihistämässä niitä porkkanoita ja muita. Erittäin iso cheekli. No en mä kyllä ainakaan näin keväästä laittaa cheekliä vielä, että. Nyt tuossa Timo peruna on paras uusi peruna. Tämmöinen käsitys mullakin on, että vaikka en mä ole mikään viljelijä, mutta tämmöinen käsitys mullakin on, että Timo on parasta kotiviljelijällä. Ai saatana, nyt alkaa tekemään uutta perunaa ja silliä mieli tässä. Tämä on nyt Minttu hauska ja Naura naapurin vika, että saako tekee mieli uutta perunaa. Tai no joo, eihän sitä vielä saakaan sitä, siis varhaisperunaa. Erittäin tarkoitti parhaan makuinen, okei. Voisi Seutulan pellot lannotettu kerosiinilla, niin ja Tuusulan pellot.
Nythän siellä Seutulassa taitaa yksi kenttä olla poikki, niin koneita litkyy enemmän Tuusulan ja Keravan alueella. Mutta joo, mä taidan lähteä tuonne ulos. Nyt on ihan ilman, niin mä törsään tässä aikaa. Ja mä nyt vietäydyn pääsiäisrauhaan, että ei ole mitään dramaattista tässä, mutta kuten mä laitoin rauhallista pääsiäistä viettämään Marselliin, mä nautin tästä kevästä nyt täysin rinnoin niin sanotusti. Ja mukavaa pääsiäistä teillekin. Ja vaikka mulla on perinteitä tuohon pääsiäiseen, mutta toivotan teille muille kaikille hyviä. Toivottavasti erittäin hyvin sanottu, saat nyt hommas hoidettua kuntoon ja toivotaan näin, että hyvin menee kaikilla. Ja palaillaan sitten joskus taas, kun on sen aika, mutta tämä pääsiäisen aika nyt menee kyllä ihan ulkoillessa ja liikkuessa, että Ja Ari Korvalle turvallisia ajokilometrejä tässä pääsiäisen aikana. Hei hei.